oikeusvaltion mekanismi tehokkaammin työkalu. Eli se tarkoittaa sitä, että jos jäsenmaa A ei noudata, eli mä puhun jonkun pienen direktiivin yksittäisestä liikkeestä Napolin jätepuolen tai meidän Norpien tai muiden osalta, vaan silloin on ihan oikeasti näissä muutamissa katsotaan maahanmuuttopolitiikassa, kun on sovittu, että yhdessä kotoutetaan, niin jos ei noudata, jos ei ole oikeusvaltion periaatteita, niin sitten se alkaa asiaa tutkitaan, että pitäisi olla mahdollisuus jäädyttää tätä maata. Joko osa tai kaikki jotka sekä vaatimusta on kehitystuista. Ja sellaisessa tilanteessa, että se rikkomus todetaan sitten EU-oikeusasteessa pitäväksi ja asia ei ole korjattu jäsenmaan osalta, niin sitten voisi pidättää